Hyvää päivää ja hyvää Pride-viikkoa kaikille täältä meidän Verken puolelta. Tervetuloa ohjelmaan, missä puhumme LGBT-nuorien nuorten turvallisuudesta ja resursseista peliyhteisöissä. Ihan ensimmäiseksi täytyy todeta pahoittelut meidän äänen laadusta. Äänessä on aika isoja teknisiä ongelmia johtuen monista tekijöistä. Tästä tulee myöhemmin tallenne, jossa toivottavasti tätä on korjattu, joten pahoittelen nyt live-kuuntelijoille, että joudutte kestämään hieman tällaista raaempaa äänifiidiä. Mutta koitetaan siitä huolimatta saada hyvä keskustelu ja chattiin voi laittaa kysymyksiä, voi osallistua sillä tavalla näihin kysymyksiin ja toki meidän sosiaalisissa medioissa jälkeenpäin. Mutta koitetaan teknisistä ongelmista huolimatta saada show käyntiin ja meillä on ainakin erinomaiset puitteet erinomaisten vieraiden kanssa. Meillä on paikalla Essi Taino Non-Toxic-hankkeesta. Haluatko alkuun kertoa hieman, että mikä on tai millainen on Non-Toxic-hanke? Joo, Non-Toxic eli syrjimätön pelikulttuurihanke on semmoinen hanke, jossa pyritään tekemään peliharrastuksesta kaikille semmoista turvallisempaa ja yhdenvertaisempaa harrastusta. Ja siinä niin kuin pyritään enemmän vaikuttaa aikuisiin, jotka on nuorten kanssa tekemässä pelikasvatusta. Ja sitten myös siihen yleisesti siihen niin kuin peliharrastuksen kenttään antamalla erilaisia työkaluja ja toimintamalleja ja muita. Ja tietenkin kouluttamalla sitten erilaisiin vaihtoehtoihin. Hienoa. Ja meillä on myöskin Jenni Lappalainen Hyvinkään kaupungin. Meillä oli tämä säätö tittelistä. Se oli teemoitetun nuorisotyön vastaava. No niin, teemoitetun nuorisotyön vastaava. Tervetuloa. Haluatko kertoa vähän tarkemmin, että mitä käytännössä se tarkoittaa? Joo. Eli meillä Hyvinkään nuorisopalveluilla on kauppakeskusnuorisotyön lisäksi teemoitetun nuorisotyön tila, pointti, josta vastaan. Ja siellä meillä on pelitoimintaa, sateenkaarevaa nuorisotyötä, erilaisia kerhotoimintoja, kuten anime-kerhoa, taideryhmää, Pokemon TCG-korttikerhoa, pienoismallikerhoa ja kaikenlaista teeman alla olevaa toimintaa. Eli siellä pyritään tarjoamaan mahdollisimman monipuolisia kerhoja, ryhmiä, kokoontumismahdollisuuksia nuorille ja hyvin pitkälti myös nuorten toiveiden pohjalta. Joo, ja tänään nimenomaan keskitytään, niin kuin Verkillä on tapana, niin nimenomaan tähän kasvattaja- ja nuoriso-ohjaaja-näkökulmaan, eli nimenomaan miten aikuiset ja kasvattajat voi auttaa LGBTQIA+ nuoria löytämään sellaisia turvallisia peliyhteisöjä, tai sitten myöskin mitä resursseja löytyy ja millaisia pelejä löytyy, mitä on. Minullakin on niitä suositeltavana, mutta totta kai meidän asiantuntijat ovat pääosassa kertomassa meille. Mutta lähdetään ihan siitä, että mikä on teidän näkemyksenne mukaan ja teidän kokemuksen mukaan tällä hetkellä peliyhteisöjen nykytila näin niin kuin sateenkaarevien nuorten näkökulmasta. Onko se edelleen yhtä paha villilänsi kuin vaikka 10-15 vuotta sitten, vai onko tullut parannuksia asiaan? Sulla oli jotain nuorten vastauksia. Mä mietin, että niitä voisi ehkä ottaa ensin ja mennä tähän asiantuntijanäkemyksiin. Sopii myös tässä järjestyksessä. Eli tosiaan kysyin nuorilta, kun ajattelin, että sieltä löytyy ne kaikkein parhaimmat asiantuntijat. Ja heidän näkemys oli se, että paljon on parannettavaa vielä, mutta ollaan onneksi tultu parempaan päin. Ja erilaisia ajatuksia, mitä pitäisi tehdä, niin heiltä löytyy myös. Ja niitä varmasti enemmän myöhemmässäkin vaiheessa, mutta sitä konkreettista puuttumista ja myös niin, että se ei olisi vain sääntöpohjaista, niin oli paljon toiveissa. Eli on vielä pinta-alaa, mihin tarvittaisiin sekä pelien puolelta, pelien tekijöiden puolelta, moderoinnin sekä meidän ammattilaisten puolelta työpanosta lisää sinne peliyhteisöihin. Että tilanne koettiin kuitenkin vielä heikkona, vaikka nousi esille, että on huomattavasti parempaan suuntaan
juurikin vaikka 10 vuotta ja peräti 20 vuotta taaksepäin. Joo. Aika paljon samalla linjalla olen myös itse, että niin kun, tässä kun olen aikaisemmin tehnyt nuorten parissa töitä Tampereen kaupungin nuorisopalveluilla ja sitten siirryn tänne hankkeeseen ja muutenkin kun itse harrastan pelaamista, niin olen huomannut, että se kun on nykyään enemmän erilaisia yhteisöjä esimerkiksi verkossa, vaikka Discordissa tai muussa, niin nuorilla on enemmän vaihtoehtoja valita sellaisia peliyhteisöjä, joissa he kokevat olonsa hyväksi ja turvalliseksi. Ja joissa on samanhenkisiä ihmisiä, joiden kanssa he haluaa pelata. Ja tämä on vaikuttanut sit myös siihen, että niin kun löytyy enemmän ehkä sitä peliseuraa ja helpommin myös. Et samalla voi vaikka jutella just niiden ääni-chattien kautta tai tekstichattien kautta, kun pelaa. Sitten sen lisäksi peleissä itsessään, kun on alkanut olemaan enemmän just keskustelua yhdenvertaisuudesta, inklusiivisuudesta ja turvallisemmasta tilasta ja muusta, niin niissäkin on alkanut peliorganisaatiot enemmän käyttämään niin kuin aikaa just erilaisten työkalujen luomiseen ja myös sen turvallisemman niin kuin ilmapiirin ylläpitämiseen. Se ei ole vielä täydellistä, siellä on erittäin paljon törkyä edelleen peleissä ja nimenomaan useimmiten just niissä niin kuin peleissä itsessään ja niiden yhteisöissä, että kun menet vaikka pelaamaan Overwatchia, niin siellä chatissa voi tulla ihan mitä tahansa vastaan, tai jos menet pelaamaan vaikka Apexia tai muuta tämmöistä vähän niin kuin mainstream-kilpailullisempaa peliä, niin siihen, siellä on vielä paljon tekemistä. Et siihen, siinä niin kuin, vaikka on periaatteessa niitä raportointityökaluja ja on sellaista, että pyritään tekemään siitäkin parempaa, mutta siellä se ei ole ihan vielä purru. Mutta sitten kuitenkin just nämä kaveriporukoiden omat piirit, erilaisia nuorisopalvelujen tarjoamia palveluita on myös, missä voi pelata turvallisemmin. Esimerkiksi käydä justiinsa nuorisotilalla pelaamassa. Sitä ei niin aktiivisesti ollut monella paikkakunnalla 10 vuotta sitten. Et se on niin kun alkanut tässä laajentumaan. Ja sitten myös niin kun, Discordi, kun on alkanut tulla suositummaksi, niin sieltä on myös helppo löytää niitä eri yhteisöjä, mihin voi mennä pelaamaan, ja joissa myös sitten tämä turvallisempi puoli on enemmän esillä. Et paljon on kyllä kehittynyt. Kyllä, ja vielä näkyy tietenkin paikkakuntaeroja. Esimerkiksi nuorisotyön puolelta on eroja siinä, että minkä verran on järjestetty, minkä verran on ollut mahdollisuuksia järjestää. Sateenkaarevasta nuorisotyöstä aina liputan sen puolesta, että siinä ei pidä laskea kävijämääräpohjaisesti sitä tarvetta, vaan sen mukaisesti, että pitäisi aina tarjota se tila ja mahdollisuus, vaikka se välillä olisikin hiljaisempaa toimintaa. Ja meilläkin sitten on tehty paljon työtä sen osalta, että meillä on turvallisempi tila, joka näkyy siinä, että meidän kaikki toiminnat noudattaa samoja turvallisemman tilan periaatteita. Ja se mahdollistaa sitten sen, että aika erityyppisetkin ryhmät toimii rinnatustin tiloista. Meillä nuoret nosti myös esille, mikä vähän helpottaa näitä paikkakuntaeroja, niin Seta-verkkonuorisotalo Loisteen peli-illat, että ne on ollut hyvät. Ja ne mahdollistaa sit osallistumista myös niiltä paikkakunnilta turvalliseen yhteisöön, missä ei muutoin olisi toimintaa. Joo, että niitä yhteisöjä pystyy löytämään vähän niin kuin koko Suomen laajuisesti, että se ei ole enää sidottuna välttämättä siihen paikkakuntaan. Ja jos vaikka niin kuin sateenkaari nuori asuu jossain niin kuin tosi pienellä paikkakunnalla, missä on ehkä vaikka yksikin nuorisotila, niin se voi olla, että sieltä ei löydy sitten semmoista toimintaa, mihin hän välttämättä kokee, että hän haluaisi osallistua. Mutta sitten kuitenkin on mahdollisuuksia verkon kautta esimerkiksi. Mutta onneksi myös silleen fyysiset pelitilatkin on yleistymässä ja sitten tämän lisäksi myös sateenkaarityöskentely on yleistymässä, koska pelitila itsessään ei tarkoita, että siellä on sateenkaarinuorille suunnattua toimintaa. Niin ja siis kaikkein ongelmallisin taitaa olla nimenomaan ääni-chatit, koska sitä ei voi moderoida oikein mitenkään. Se on itse asiassa syy, minkä takia mä en ole koskaan pelannut nettipelejä. Muuta kuin sellaisia, joissa hyvin harvoin, joissa ei ole ääni-chattia yleensä vielä silleen, että ne on mahdollisimman vähän kilpailullisia, koska siellä jotenkin se toksisuus nousee. Kyllä. Nousee niin valtavasti. Ja pelimaailmallahan on nimenomaan maine tämmöisestä todella vahvasta toksisuudesta. Onko se toksisuus edelleen yhtä voimakasta, tai onko sille tehty mitään näiden vuosien aikana? Onko ylipäätään pelifirmat kiinnostuneet tekemään sille mitään? No, tämä on just se haaste ehkä niin kuin etenkin isommissa peleissä, koska he yrittää miellyttää mahdollisimman paljon kaikkia. Ja he periaatteessa menee sinne, missä he ajattelevat, että raha on.
Ja sitten siinä täytyy olla aina jonkinlaisia niin kuin, takuita siinä, että se tulee olemaan sitten myyvä tuote ja niin edelleen. Et täytyy myöntää, että äänichatit on, pelien omat sisäiset äänichatit ovat edelleen yhtä toksisia kuin mitä ne on aikaisemminkin ollut. Korkeintaan siellä usein on se mahdollisuus, että sä voit mutettaa sen henkilön, että sä et kuule häntä, tai sitten, että voi raportoida sen henkilön. Mutta raportointikin on vähän semmoinen, että siinä voi kestää tosi kauan, että mitään tapahtuu, ja sitten sä et itse kuitenkaan tiedä, että tapahtuuko mitään sille tilanteelle. Ja sitten myös, että siellä ei välttämättä kaikissa peleissä ole mahdollisuutta edes niin kuin äänichatin puolesta silleen, että ei jää mitään merkintää siihen, että onko siellä mitä puhuttu. Tämä on aina silleen niin kuin tosi haastava. Itsellä on ihan samoja kokemuksia kanssa, että niin kuin naispelaajana tosi pitkään välttelin kaikenlaisia äänichatteja ja kilpailullisia pelejä just sen takia, että se oli niin kuin vaikeeta. Ja se on vielä erityisen vaikeeta sit ihmisille, joilla saattaa olla vaikka vähän erilainen ääni tai semmoinen ääni, että mikä saattaa niin kuin jotkut kokea, että ei osaa sanoa, että mikä sun sukupuoli on tai muuta, ja he kokee sen hirveän niin kuin jotenkin vaikeana asiana ja alkaa siitä sitten niin kuin kommentoimaan. Mä samaistun tähän joten hienosti paljon. Kyllä. Joo, ja meidän Non-Toxic-hankkeen tuossa selvityksessä kanssa tuli ilmi, että myös alle 18-vuotiaat pojatkin kokeilla häirintää enemmän. Ja siinä pohdittiin, se voi johtua just siitä niin kuin äänenmurroksesta, koska siinä on semmoinen vaihe, että ei välttämättä pysty kertomaan, että onko se niin kuin mitä sukupuolta se pelaaja, vaikka sillä ei pitäisi olla mitään väliä, että mitä sukupuolta hän on, niin se on sitten niin kuin lisännyt sit sitä häirintää siellä, mikä taas osaltaan myös osoittaa, että sateenkaarinuorilla voi olla erittäin vaikeata sitten myös osallistua äänichatteihin. Kyllä, että peleissä on tosi, no sille tosi eriarvoisiakin ne, että miten se vaikuttaa näkö, että itse pelaan sellaista peliä, mikä on myös suosittu kilpapeli, mutta siinä en ole törmännyt vielä kertaakaan äänichatin käyttöön. Eli tosi moni kirjoittaa League of Legends. Joo. Se on käsittääkseni, siellä on mahdollisuus äänichattiin, mutta käsittääkseni se on vain ajan saatossa tippunut pois käytöstä. Eli olen keskustellut myös nuorten kanssa, että käyttääkö sitä joku, ja että ei oikeastaan. Että useimmat sitten puhuu tiiminsä kanssa esimerkiksi Discordissa, mikä on tehnyt sen itselleni helpoksi alustaksi, koska nimimerkkini on suomenkielinen, niin se ei herätä tunteita suuntaan tai toiseen. Mutta on myös kuullut, että moni nuorista on pitänyt sitä helpompana sen takia, että siellä tavallaan ei jää mistään ulkopuolelle, vaikka ei käytä pelin sisäistä äänitsättejä, kun se ei enää ole semmoinen, mitä muutkaan käyttää. Mutta sitten siinä ei niin sanotusti altistu sille oman äänensä esille tuomiselle, joka toki, no, meistä varmaan jokainen ajattelee niin, että sen ei pitäisi olla tämän kautta, että täytyy niin kuin, pelin pitäisi olla turvallinen, vaikka siellä tulisi ääni esille. Kyllä. Tuossa ehkä tuli mieleen, että korostuu kanssa sit se niin kuin Discord-yhteisöjen merkitys, että jos sä et halua mennä randomeiden kanssa pelaa sinne ja sitten käyttää sitä äänichattia heidän kanssa, kun ei tiedä mitä törkyä sieltä tulee, niin sitten, että jos on turvallisempi Discord-yhteisö, jossa jo on, niin sieltä voi löytää tarpeeksi kavereita pelaamaan, saatte täyden tiimin kasaan ja voitte sitten kuitenkin keskustella äänichatissa, koska ei tarvitse sitten niin kuin kuunnella sitä törkyä, mitä voi tulla sitten satunnaisilta pelaajilta. Ja nyt muuten sanon huomiona, että mä en pelaa rankingissä, eli en osaa sanoa, että pelaako rankingissa useammat äänet. Et nuoret, joiden kanssa olen keskustellut, eivät myöskään pelaa rankingissa. Joo. Mutta kasuaalipeleissä ei ole yleensä käytössä. Joo, siis monissa peleissähän, varsinkin kilpailullisemmissa ja tiimipohjaisissa peleissä, se äänichatti voi olla hyvinkin tärkeä osa sitä peliä, että pystyy pelaamaan täysin. Ja Discord on tosiaan tuonut sen, mutta onko Discord, käyttääkö myös esimerkiksi konsolipelaajat Discordia sitten jollain erillisellä laitteella, vai onko tämä nimenomaan, että se on tavallaan PC-pelaajien tämmöinen turvasatama vaan? No siis omasta kokemuksesta se on pääasiassa PC-pelaajien, koska konsoleilla on näitä omia niin kuin, mahdollisuuksia äänichatteihin. En ole itse niin paljon perehtynyt Xboxiin, mutta niin kuin, tuohon PlayStation 5 tuli Discordi. Se on mahdollista ladata siihen nyt. En ole vielä testannut, kuinka hyvin se toimii, mutta mulla yksi kaveri vaan hehkutti, että hän kokeili sitä yksi päivä. Et siinä on vielä ominaisuuksia, että siinä ei ole vähän niin kuin täysi Discordi vielä käytössä, mutta siinä voi käyttää niin kuin, sitten äänichattia ja muuta. Ja mun mielestä se oli tosi hauska, mutta tietääkseni sit on törmännyt muutamia nuoria, jotka tekee silleen, että jos he pelaa konsolilla, niin he saattaa olla Discordi tai joku muu äänichatti auki siinä vaikka kännykällä vieressä. Ja sitten he sen kautta puhuu. Yeah. Mutta
en ole silleen, että meidän, silloin kun itse olin pelitoiminnassa mukana, niin meillä niin kuin nuoret ei hirveästi käyttänyt oikein muita sitten kuin Discordia. Että se oli selkeästi se ykkönen. Saatto WhatsAppin kautta joskus soittaa kaverille ja sitten siinä pitää sitä puhelua, mutta ei oikein muuta. Mä en tiedä, oletko sä törmännyt mihinkään muuhun? Ei, meillä on kanssa Discordia sitten konsoleilla, konsoleiden oma. Eli siellä pystyy pelata, keskustella ystäviksi kaverilistoille lisättyjen kanssa. Se piti vielä niihin pelien bänneistä sanoa, että osassa peleissähän voi tulla se ilmoitus siitä, että niinku palaute on vastaanotettu ja on tehty toimenpiteitä, mutta oman kokemukseni mukaan hyvin harvoin tulee. Et sanotaan, että 1/10 ilmoituksestani on tuonut takaisin vastauksen, mikä vaikuttaa varmasti myös monella siihen kokemukseen, että puututaanko asioihin. Ja tuossakin on ehkä varmaan se määräkin, että jos sä pelaat vaikka 10 peliä ja 8 niistä on häirintää, niin jaksit sä raportoida joka kerta, koska sekin väsyttää. Ja se, että niin kun sä haluaisit olla siellä vaan rentoutumassa ja pelaamassa peliä, josta sä tykkäät, ja sitten sen sijaan sun täytyy koko ajan olla kirjoittamassa raporttia tai niin kun laittamassa, niin se ei ole hirveän niin kun hauskaa siinä vaiheessa. Ja sitten varsinkin tietyn ikäisille nuorille tämmöinen tietty... käytetään nyt hyvin vahvoissa lainausmerkeissä, niin kuin triggeröinti on jotenkin, tuntuu kuuluvan semmoiseen tiettyyn kehitysvaiheeseen, että sitten homotellaan tai heitetään jotain rasistista läppää ja muuta, ja sitä ei edes nuori välttämättä itse edes miellä mitenkään, vaan se on niin kuin sellaista rajojen hakemista ja muuta, mutta sitten ei osaa ottaa huomioon, että varsinkin netin ylihän siellä voi olla ihan mitä tahansa porukkaa toisessa päässä. Joo, toi on siis jännä asia, koska olen myös huomannut, että myös jotkut sateenkaarinuoret niin kun käyttää homottelua siellä silloin välillä pelissä, kun tilttaa. Et niin kun, ja sitten aina on pyrkinyt vähän keskustelemaan siitä, että niin kun, tää ei ole ok, koska se saattaa joillekin tuntua pahalle, vaikka niin kun itse et koe sitä pahaksi. Et, se on ollut vähän semmoinen kanssa mielenkiintoinen ehkä ilmiö siinä, mutta siitä on hyvä käydä keskustelua nuoren kanssa kuitenkin, koska ei se sitten niin kuin yleisesti ole hyväksyttävää. Kyllä, ja se on siis valitettava yhteisönormi, mikä on peliyhteisöissä ollut. Haluaisin sanoa, että enää ei ole niin vahvasti, mutta ainakin jossain kohtaa se, että tavallaan myös niin kuin sateenkaarava nuori on kuullut sitä niin monta vuotta, että se voi tulla itselläkin ihan luonnostaan, että tämmöisessä tilanteessa, missä ottaa päähän ja tulee iso pettymys, niin olisi ok tai voi toimia näin, jolloin unohtaa sen, että toistaa sitä samaa negatiivista käytösmallia. Tämä on myös huomannut, että sateenkaarinuorten kanssa, kun on tehnyt töitä, niin he myös hakevat tietyllä tavalla vielä sitä, että miten olla, mitä sanoja käyttää itsestään tai muuta tällaista. Että välillä on joutunut käyttää niin kun, tai käydä keskustelua joistakin niin kun termeistä, mitkä voivat kuulostaa silleen ihan okolta, sille jos ei ole syvällisemmin niihin perehtynyt, että onko se sitten kuitenkaan niin kun ok sateenkaarinuorille tai muuta. Tai et just, että mitä itse ajattelee, sitä tietää vähän. Koska tietenkin siinä on aina se hyvä, että nuori myös itse niin kun miettii, että mitä hän vaikka niin kun, titteleitä tai muita sanoja hän haluaa käyttää itsestään. Se on erittäin tärkeää, että pääsee just käymään sitä keskustelua ja pohdintaa. Mutta sitten justiinsa, koska on itse jo tämmöisenä vanhana pelaajana myös törmännyt siihen, että eri sukupolvilla on vähän eri niin käsitys siitä, että mitkä termit ovat ok ja mitä on halunnut itsestään käyttää, niin siinäkin välillä alkaa tulemaan sitten vähän sitä kuilua, että niin kun, mikä on hyväksyttävää ja miten eri sukupolvet kokee eri asiat, tai sukupolvet kokee eri asiat niin kun hyväksyttäviksi ja termit hyväksyttäviksi, niin se on ollut kans jännä ilmiö. Kyllä. Joo, ja vaikka itse en ole tosiaan ikä puhechatin puolella ollut, niin kyllähän tekstichattikin täyttyy hyvinkin pienistä ongelmista ja välillä hyvinkin räikeän kielenkäyttöä. Parhaimmillaan puhutaan semmoisesta kuin blind pick, eli nopea kirjoittaa chattiin, kun ei ole puheominaisuus suosittu, että mihin paikkaan menee, niin siinäkin on pettymys siitä, että ei pääse sinne omalle leinille, minne on tahtonut, niin on kirvoittanut välillä. No itse olen siellä hyvin anonyymi, niin silti hyvin henkilökohtaisuuksiin pyrkiviin kommentteihin. Että tavallaan haetaan se koko setti, että koitetaan härkästä jokaisesta välistä, mikä on tosi, tosi mun mielestä harmillinen ilmiö. Ja se on ehkä se, mitä mitä nuorten kanssa keskustelin, niin nostettiin esille, että monissa peleissä on säännöissä kielletty rasismi ja
homofobia, mutta sitten taas se jää usein myös kiellon tasolle. Eli pelaajille jää se kokemus, että se on vain kirjoitettu sinne, mutta tosi tilanteessa asia ei herätä riittävää kiinnostusta tai aiheuta riittäviä toimenpiteitä. Et kriminologiassa tiedetään se, että rangaistuksen suuruus ei ole oleellista, vaan rangaistuksen todennäköisyys. Eli se on useammin tehdään vähemmän pahaa tai vähemmän rikollista, jos rangaistus on todennäköinen, kuin se, että rangaistus on valtavan suuri. Ja tämä on asia, mitä ehkä sit noissa pelijutuissakin olisi hyvä niin kun tulla enemmän esille, että sen ei tarvi olla permanentti bännit, vaan että siinä olisi jotain semmoista, että ei ole niin okota. Mutta tosiaan justiinsa se kokemus siitä, että meneekö vaikka ne ilmiannot perille tai miten niihin puututaan, niin on aika häilyvää. Osassa peliyhteisössä tuntuu, että hyvin vähäistä. Osassa tulee se ilmoitus siitä, että on puututtu, mutta se voi olla se 1/10. Ja se ei välttämättä sille henkilölle, joka kokee siellä vihapuhetta, niin ole kauhean riittävää, että ei tule sitä kokemusta, että onko siihen puututtu tai että mitä siitä seuraus puututaan. Että onko se mykistäminen tai se 5 minuuttia, viikko, jotain. Mutta että olisi sellainen tieto, että okei, että hei, meillä tähän puututaan näin ja jos olet vihapuheinen, niin siitä voi seurata näitä asioita. Että se kirjoitettaisiin ehkä selkeämmin auki. Ikävä kyllä meillä ei ole mukana nyt pelikehitysedustusta, koska Felicia Pran, joka alun perin oli tulossa, niin hän joutui perumaan aikataulullisista syistä, joten joudutaan jäämään vähän spekulaation tasolle, mutta onko teillä semmoinen tunne, että peliyhtiöt olisi ollenkaan kiinnostunut tätä asiaa kehittämään, koska tuntuu nykyään, mainitsin tuossa aikaisemmin, että äänichatin moderointi tietysti on vaikeata ja muuta, mutta toisaalta nykyään meillä alkaa olla tietotekniikan taso sellaista, että reaaliaikainen litterointikin, ei ehkä suomeksi, mutta englanniksikin sujuu aika hyvin. YouTube muun muassa litteroi aika hyvin videoiden sisältöä automaattisesti, niin oletteko te ollut yhteydessä pelikehittäjiin? Onko se siellä mitenkään asia, joka herättää edes, niin kuin, että tähän pitäisi saada jotain muutosta? No, mä seuraan aika paljon kaikenlaisia niin kuin pelikehitysuutisia ja ilmiöitä ja muita. Ja voin sanoa, että siis yleensä kun mietitään pelin kehittäjiä, niin ne ei ole kaikki samanlaisia ihmisiä. Sielläkin on sitä moninaisuutta. Ja yleisesti ottaen niin kuin devaajat on ihan oikeasti sen puolella, että saataisiin niin kuin yhdenvertaisempaa pelaamista ja hyvä. Ja sitten toki riippuu kanssa niin kuin myös ihan pelifirmasta, koska joissain saattaa olla, etenkin pienemmissä firmoissa tai muissa, niin saattaa olla enemmän yhdenvertaisuutta tai vähemmän yhdenvertaisuutta, riippuen vähän minkälaisen ilmapiirin he on halunnut luoda sinne. Mutta yleisellä tasolla tuntuu siellä, että kyllä devaajat haluaa hyvää, mutta sitten taas se menee ehkä siihen resurssihaasteeseen, joka taas on sitten vähän niin kuin asetta korkeammalla tasolla. Eli siellä niin kuin pomojen ja hallintopuolen jutuissa, jotka taas katsoo enemmän niitä niin kuin numeroita ja mistä se raha tulee ja just niin kuin tämmöisiä kaupallisempia asioita, niin koko ajan tiedän, että niitä erilaisia työkaluja kehitetään, esimerkiksi mahdollisuutta siihen, että vaikka jokaisesta chatista pysyy semmoinen joku puolen minuutin tai minuutin logi, mistä voi vähän katsoa, että mitä siellä on puhuttu tai muuta. Ja varmasti niin kun on erilaisia keinoja, vaikka tekoälyä hyödyntää, josta voi kehittää sitten tätä, että niin kun, mitä sisältöä siellä on. Mutta tässä tulee taas sitten se resurssikysymys, että siihen en ole ihan varma, että mitkä se niin kuin numero sitten siellä olisi, mikä saisi sitten myös sen ylemmän johdon liikkumaan yhdenvertaisuuden puolesta, että saisi osoitettua, että sillä oikeasti on merkitystä ja että täällä on hirveästi tätä populaa, jotka niin kuin haluaisi niitä työkaluja. Koska fakta kuitenkin on, että vaikka tuntuu, että sitä häirintää ja törkypuhetta on tosi paljon, niin kuitenkin ne äänekkäimmät on aika pieni osa pelaajista. Et suurin osa pelaajista joko ei ole äänisötissä ollenkaan tai sitten ne on niin kuin pelaavaan kavereiden kanssa, jolloin niin kuin se herkästi unohtuu, että suurin osa massasta on kuitenkin niin kuin ihan yhdenvertaisuuden puolella ja haluaa hyvää ja haluaa, että niin kaikilla olisi hauska pelata, mutta se on se pieni äänekäs enemmistö, joka siellä helposti pilaa sitten sen kaikilta.
joka sitten myös menee ehkä tietona eteenpäin, että ei haluta sitten myöskään astua näiden äänekkäiden enemmistöjen varpaille, koska koetaan, että siitä tulee sitten myös firmalle paljon törkyä niskaa ja se alkaa näkyä numeroissa tai muuta tällaista. Et siellä on paljon ehkä myös semmoisia just kulttuurisia ilmiöitä ja kaupallisuuden ilmiöitä taustalla, mitkä vaikuttaa siihen. Et itse niin kun ajattelen, toivon, että asiat on menossa parempaan suuntaan ja uskon, että siellä on paljon töissä ihmisiä, jotka välittää ja haluaa kehittää näitä työkaluja. Mutta se on se resurssikysymys vielä vähän, että mihin se on ja sitten just, että löytää sen oikean tavan tehdä niitä. Ja tärkeässä roolissa on pelaajat itse ja yhteisö. Eli on samaa mieltä siitä, että puhutaan äänekkäästä vähemmistöstä, jotka toimii siellä edelleen hyvin toksisesti ja vihapuheen, niin kuin vihapuhetta käyttäen, mutta meillä on valitettavan paljon myös niin kutsuttuja hiljaisia hyväksyjiä. Eli siellä on kuitenkin paljon tilanteita, missä ei uskalleta puuttua. Ja se on totta kai myös ymmärrettävää, on raskasta joutua puolustaa sekä omia oikeuksia että muiden oikeuksia ja sitä kautta asettaa itsensä tilanteeseen, missä saattaa, missä on mahdollisesti niin sanotusti sivullinen, mutta voi joutua kohteeksi. Ja se on raskasta ja siihen ei ketään voi velvoittaa, mutta mitä enemmän ihmiset, joilla on resurssia puuttua ja tukea muita, niin mitä enemmän he uskaltaa sitä tehdä, niin sen enemmän se vaikuttaa yhteisöön kokonaisuutena. Eli sellaisesta vihapuheesta tulisi asia, mikä ei ole sillä tavalla yhteisössä hyväksyttyä. Tässä on just se, että nämä hiljaiset hyväksyjät, jotka kokee sen liian raskaaksi puuttua asioihin, niin kuinka paljon raskaampaa se on sille henkilölle, joka joutuu kohtaamaan sitä koko ajan ja joutuu niin kuin koko ajan niin kuin jollain tavalla perustelemaan sitä omaa olemassaoloa siellä. Et siinä mielessä, niin kun jos hiljainen hyväksyjä kokee sen tilanteen raskaaksi eikä halua sanoa mitään sen takia, että haluaa vaan keskittyä pelaamiseen, no hänellä on se etuoikeus, että hän voi niin tehdä. Että hän voi vain jatkaa pelaamista eikä tarvitse niin kun miettiä sitä. Mutta samalla se vaan niin kun antaa sen häirinnän sitten jatkua, koska siellä se häirinnän kohde todennäköisesti joutuu kokemaan tota vielä enemmän ja oikeasti jollain tavalla tekemään sitten niin kun, joko reagoimaan siihen tai päättää, että ei välttämättä ne jaksa pelaa sitä peliä. Ja mitä isompi ja suositumpi peli, niin sitä isompi se hiljainen, mutta jo siis äänekäs vähemmistökin on, joka, kyllä, ja myöskin ne hiljaiset hyväksyjät. Oletteko huomanneet, että eroaako tämä ilmiö paljonkin kilpailullisten ja vähän kasuaalimpien pelien välillä? Mun oma kokemus on se, että mitä kilpailullisempaa se peli on, niin sitä, koska tunteet on korkeammalla muutenkin, niin sitä toksisemmaksi se muuttuu, mutta onko tämä tämmöinen oma minun henkilökohtaista konfirmaatio ennakkoluuloa? No siis itse olen perehtynyt e-sportsiin vähän enemmän ja olen myös niinku valmentanut esimerkiksi Overwatchia ja olen huomannut, että kilpailullisissa pelien yhteisöissä on eroa. Et vaikka ne olisi kaikki tosi kilpailullisia, niin siellä silti on, että jotkut pelit on vähän vähemmän toksisia ja jotkut on vähän enemmän toksisia. Et esimerkiksi League of Legends on semmoinen ainakin, mikä meillä nuorina nousi, että tämä on ihan ykkönen siinä toksisuudessa. Että tämä on ihan hirveä ja he koko ajan saa törkyä siellä niskaansa. Mutta kyllä se niinku esiintyy kaikissa jollain tasolla. Mutta sitten taas itse tykkään pelaa MMO-pelejä. Eli just tämmöisiä massiivi multiplayer online roleplay gameseja, missä niin kun periaatteessa rooli pelataan hahmoa ja sit sä seikkailet jossain niin kun maailmassa ja muussa. Esimerkiksi World of Warcraftissa tai mun tapauksessa Final Fantasy 14. Niin ilmeisesti niissäkin on silleen kuitenkin eroja, että vaikka siellä ei tarvitse pelaa kilpailullisesti, vaan sä voit pelaa vaan sitä PvE-puolta silleen rauhassa omaan tahtiin. Niin mitä on niin keskustelu eri MMO-pelaajien kanssa, niin esimerkiksi Final Fantasy on vähemmän toksinen kuin WoW kuulemma. Eli WoWissa on kuulemma tosi toksisia pelaajia, mitä isommalle tasolle pääsee ja tekemään niitä niin kuin sisältöjä. Kun taas niin kuin Final Fantasyssa koetaan, että siellä on jotenkin paljon ystävällisempi ilmapiiri. Välillä on toksisia pelaajia, mutta ne on aina yksittäisiä tapauksia. Et niin kuin, kyllä se niin kuin tuntuu vähän vaihtelevan pelien sisällä, mutta yleisesti ottaen ehkä kilpailullisissa peleissä se kyllä korostuu enemmän. Koska siellä täytyy jollain tavalla pystyä suoriutumaan ja sitten aina syytetään muita, kun ei itse osaa suoriutua kunnolla. Kyllä, ja tossakin on selkeästi myös aluevaihtelua, että miten on koettu, eli mihin porukkaan on minkäkin pelin sisällä löytänyt itseensä. Ja osassa peleissä, kuten tässä League of Legendsissa,
niin on myös siis pelin sisäisiä alueservereitä. Mm-hmm. Elikkä olen aikoinani liittynyt niin sanotusti ohjeistuksen mukaiselle serverille palautteella, tuolla ei ole niin toksista. Mutta sekin riippuu ajanjaksosta, kokijasta, peleistä, mihin päätyy. Ja no esimerkiksi se, että olen itse kuullut, että puhechatti ei kukaan käytä, mutta yksi työkaverini ei ole koskaan osannut avata old-chattia, joten hän on aina ollut ihanan tietämätön, mitä siellä pyörii. Mutta sen olin sanomassa, että kun puhutaan pienemmistä peleistä, mitkä on niin kilpailullisia, niistä on usein myös laajempaa hahmokuvaa, mikä voi myös vaikuttaa siihen yhteisöön, joka pelin äärelle löytää. Elikkä monissa kilpailullisissakin peleissä on tosi monipuolisia hahmoja, ja niitä on mun mielestä viimeisimpinä vuosina laajennettu, mutta monissa pienempien pelihirmojen ja ei niin kilpailusten pelien puolella on ollut pidempään laajempi hahmovalikoima, enemmän ehkä mahdollisuuksia siihen hahmolle, jos on tarinapohjainen, niin hahmon tarinaakin pystyy viedä eri suuntiin ja näin, ja se saattaa vaikuttaa sen yhteisöön, mikä pelin äärellä lähtökohtaisestikin löytää. Mainitaan tässä kohtaa, jos olette tulleet mukaan kesken kaiken, chattia seurataan sillä tavalla, että laittakaa ihmeessä kysymyksiä tai kommenttia, jos tulee. Ja myöskin pahoittelut tosiaan, meillä on aika isoja haasteita ollut tällä kertaa ääniteknologian kanssa, niin pahoittelut siitä, että ääni ei ole ihan niin optimaalisella tasolla kuin mitä toivois, mutta pääasia, jos meidät kuulee ja tallenteessa tulee sitten hieman kohennettu versio. Meillä on paikalla Nontoxic-hankkeen Essi Taino ja Hyvinkään kaupungin nuorisopalveluita Jenni Lappalainen. Juu, no nimi oli, mä mietin sitä sun titteliä, joka mun olisi teemoitetun nuoriso. Mun piti kirjoittaa se tänne ylös, mutta sitten kun tuli tää äänikatastrofi alkuun, niin sitten mä unohdin tehdä. Mutta ei se mitään, me selvitään kyllä ja tosiaan keskustellaan LGBT, IAQ, ihmisten ja nuorten turvallisuudesta peliympäristöissä. Mainittiin tuossa aikaisemmin näistä, että pelifirmat ja pienemmät yritykset saattaa olla kiinnostuneempia aiheista, ja jossa on paljon enemmän representaatiota. Sitten meillä taas toisena ääripäässä on niin kuin vaikka Activision tai Ubisoft, joista ollaan kuultu paljon jo ihan otsikkotasolla, että siellä ei todellakaan kiinnosta niin kuin työntekijöidenkään tai pelaajien turvallisuus, eikä myöskään se hahmokehityksen moninaisuus. Moni kuitenkaan pelaaja ei koskaan mieti tällaisia asioita välttämättä. Ne ehkä, jotka on niin kuin tosi harrastuneita pelien suhteen, niin saattaa olla enemmänkin, mutta onko nuoret tietoisia? Oletteko huomanneet, että kenen tai minkä tahon pelejä ne pelaa? Haluatko sä vastata vai mulla on kyllä vastaus kanssa tähän? Mutta no ota ensin. Joo. Oman kokemuksen mukaan osa nuorista on hyvinkin perehtyneitä, etenkin jos itse, niin jos ovat sateenkaarinuoria, koska heillä muutenkin niin kuin kiinnostaa ihmisoikeusasiat ja just representaatiota ja miten näitä asioita käsitellään siellä pelissä, niin he on myös paremmin ottanut sitten selvää, että minkälaisia niin kuin tekijöitä siellä taustalla on ja miten se pelin niin kuin firma hoitaa asioita. Et heidän kanssa myös enemmän on sen lisäksi, että keskustellaan justiinsa niin kuin yhdenvertaisuudesta ja representaatiosta ja sen pelifirman vastuullisuudesta, niin siellä saattaa olla myös vaikka mikrotransaktioista keskustelua ja muuta, että he niin kuin laajemmin pohtii näitä asioita. Ja sitten puolestaan, että jos nuori ei kuulu mihinkään vähemmistöryhmään, niin usein ei oikein edes niin kuin huomaa ottaa selvää. Että se on enemmän semmoista, että ei ole edes niin kuin tullut mieleen ottaa selvää. Ja sitten jos sitä alkaa muut nuoret siinä ympärillä keskustelemaan, niin sitten hän niinku vasta alkaa saamaan niitä aha-elämyksiä, että ai, että en mä ole miettinytkään tuommoista, tai että mä en ole tuommoiseen törmännytkään aikaisemmin. Ja sitten tietenkin aina on haasteena, että jos sulla on vaikka, kun on törmännyt joskus näihin tilanteisiin, nuorella on joku oma lempipeli, joka sitten toinen nuori kokee problemaattiseksi. Esimerkiksi tämä Hogwarts Legacy on yksi esimerkki siitä, koska J.K. Rowling ja pidetään erittäin niin kuin transvastaisena ja on paljon muita ongelmia siellä taustalla, TERF-yhteisöissä olemista ja muuta tämmöistä,
niin sitten on nuoria, jotka on päättänyt niin kuin boikotoida tätä toista peliä, eli Hogwarts Legacyä, ja sitten taas saattaa olla nuori, jolla Harry Potter on ollut tosi formatiivinen osa hänen niin kuin elämäänsä ja auttanut niin kuin monissa ongelmissa pääsemään yli ja niin edelleen. Niin sitten, kun oma peli onkin problemaattinen jollain tavalla, niin se voi olla tosi kova paikka. Ja aiheuttaa paljon niin kuin tunteita puoleen tai toiseen. Et niin kuin toisaalta haluaa niin kuin olla hyvä ihminen ja tukea transnuoria ja tukea niin kuin kaikenlaisen ihmisoikeuspuolta ja muuta. Mutta sitten toisaalta taas sit se oma peli tuntuu semmoiselle, että se on niin kuin ollut itselleen tärkeä myös niin kuin käsittelemään näitä sateenkaariasioita tai muuta niin kuin omassa niin kuin mielessä. Niin nämä on just niitä haastavia, koska siinä niin kuin joutuu sitten vähän käymään sitä keskustelua, että vaikka siellä on niitä problemaattisia ilmiöitä taustalla, mutta sitten kuitenkin sulla on ne omat kokemukset ja ne omat tuntemukset ja muuta, niin sitten että siinä ei ole sitä yhtä oikeaa vastausta sitten loppujen lopuksi. Että tällaista. Joo. Mä en tiedä, onko mulla lisättävää, että meilläkin niin kuin paljon käydään keskusteluja, mutta rehellisesti en ole koskaan kysynyt, että miten paljon tämä on vaikuttanut heidän niin kuin pelivalintoihin. Että monella on suosikkipelinsä, monella ne kestää aikaa, erilaisiin hahmoihin liittyviä keskusteluja on käyty, jos on ollut hahmosta haasteita. Ja niitä puidaan paljon, mutta suoranaisesti en ehkä ole nähnyt, että pelit olisi siitä kiinni mennyt. Mutta mä koen myös, että se keskustelukin itsessään on nyt tosi arvokas ja tärkeä, että sitä käydään läpi, että mitä haasteita on. Joo, mäkin olen sille huomannut, että mitä nuorempi se pelaaja itse on, niin sen vähemmän hän ehkä vielä on edes niin kuin tietoinen tämmöisistä tausta-asioista. Et ei 13-vuotias välttämättä ole edes niin kuin perehtynyt ihmisoikeusasioihin tai seuraa uutisia. Et voi olla täys blokki niiden osalta, että siellä on vielä sitä lapsuutta niin paljon siellä taustalla ja on semmoisessa niin kuin kuplassa ehkä. Eikä se haittaakaan, että on siinä kuplassa. Ja sitten just on niitä pelejä, mitä on niin kuin sillä hetkellä pelaa, ja vaikka ne pikkuhiljaa alkaa tuntuakin niin kuin problemaattisille tai muu kertoo, että niissä on ongelmia, niin se silti voi olla sellainen, kun se on tapa ja se on se niin kuin itselle hyvä paikka, niin on vaikea sitten niin kuin päästää siitä irti tai alkaa edes ajatella näitä, kun onhan ne aikuisillekin vaikeita silleen yhtäkkiä, että hei, mulla on joku lempisarja ja sitten yhtäkkiä siinä onkin jotain niin kuin haasteita sen kanssa tai että sitä pitäisi boikotoida vai pitäisikö boikotoida ja niin edelleen. Että ne on isoja kysymyksiä. Niin, ja mä oon vähän liian nuori esimerkiksi, ei nuori, kun se vähän liian vanha Harry Potterille. Piti ehkä sanoa niin päin, että Harry Potter on vähän liian nuori mulle, että se on ollut, mutta siinähän on vielä erityisesti se, että se on ollut tosi monelle sateenkaarevalle ihmiselle todella tärkeä, niin, koska ne on kokenut sen syrjityn lapsen ja päähän potkitun lapsen nousutarinan samaistuttavaksi, sitten se kääntyy ihan toisinpäin. Ja sitten taas vastaavasti itse on tuskaillut viime aikoina, että yksi mun suosikkibändejäni on Rammstein. Enpä taida vähän aikaan kuunnella Rammsteinia enää tota. Tämä on just vähän tämä keskustelu siitä niin kuin sisällöstä ja sitten siitä tekijästä, että jokainen tehkö on siinä ehkä omia semmoisia pohdintoja, että mikä on se itselle merkityksellinen siitä, että siitä on vaikea sanoa sitä oikeaa vastausta, koska niin kuin nämä on. Niin, ja taiteen ja tekijän ero on suuri taiteellisfilosofinen kysymys, johon ei ehkä mennä sen tärkeämmin, mutta itse asiassa se, minkä nostit esiin tuossa aikaisemmin, on se, että jos on, puhutaan vähän nuoremmista nuorista, tai ylipäätään puhutaan niin kuin nuorista, niin tarvitseeko nuoren olla niin tietoinen? Toisaalta sehän on kauhean julmaa ateella, vaikka olisi itse sateenkaareva, niin että sun täytyy nyt tietää tämä maailmanpoliittinen aspekti vaikkapa Harry Potterissa tai tiesitkö, että Ubisoftin pääjohtaja on tehnyt tällaista ja tällaista. Niin, siis mun mielestä nuoret saa olla nuoria, että saa olla tietämättä. Jokainenhan me ollaan vastuussa omasta käytöksestään, että itse ei saa olla irkeä asiaton nuoruudesta huolimatta. Mutta no olen sitä mieltä, että taidetta saa kuluttaa, pelejä saa kuluttaa ja tärkein on se oma tekeminen siinä
yhteisössä. Voidaan jättää vielä vähän vanhemmille se niin, kuin, tota, niin sanotusti boikotointirooli vielä tässä kohtaa. Ja niissäkin asioissa siis tärkeä olisi se niin kuin keskustelu. Ja se on hyvä, että medianostoja tulee. Toki medianostojen lisäksi vielä suuremmassa asemassa on mielestäni yhteisöjen rooli ja yhteisöjen keskustelutaso ja taitoasioista. Kyllä. Että pöyristely ei riitä muuttamaan maailmaa. Joo, ja siis itsekin niin kuin miettii ihan aikuisenakin, että on koko ajan jotain ilmiötä, mistä pitäisi olla kauhistelemassa tai miettimässä tai muuta tällaista. Ja se väsyttää. Että niin kuin, mun mielestä on ihan hyvä, että nuoret saa olla nuoria, niin kuin säkin sanoit, ja nimenomaan niin kuin nuoret saa olla lapsia. Että siellä on se kehitys vielä menossa, siellä vielä mietitään, että mikä on se oma rooli maailmassa, minkälainen ihminen haluaa olla, mikä on se yhteisö, mihin haluaa niin kuin sitoutua ja muuta tällaista. Ja siellä on niin paljon muutakin semmoista jylläämistä, niin se, että niin kuin sitten oksennetaan sinne aikuisten huolet ja tämmöiset niin kuin isot ilmiöt, joita riittää ja joita tulee koko ajan enemmän ja niin edelleen, niin se on tosi painavaa. Ja mun mielestä, niin kun, jos nuori itse haluaa keskustella, niin silloin on hyvä keskustella. Mutta ei kannata kuormittaa jo etukäteen sanomalla, että hei, sä tykkäät tuosta pelistä, tiesitkö, että tämä ja tämä tyyppi siinä on ihan pakko. Tai jotain tällaista. Et, niin kun, et kyllä se niin kun aikuisenakin tulee just väsymys siitä, että taas joku pelifirma teki tätä, ja taas joku pelifirma teki tätä, ja taas noi teki noi, ja niin edelleen. Et se on niin kun vaikea ehkä. Ja se on semmoinen kartta, ja sitten tulee se veimikuva, missä siellä tyypillä on se kartta siellä taustalla, ja se yrittää selittää innokkaana silleen, että mitä kaikkea siinä tapahtuu. Tulee vähän semmoinen olo välillä. Ja sitten yrittää pysyä niin kun perässä siinä, niin se on vaikeaa. Ja yhteiskunnan täytyy niin kun kokonaisuudessa muuttua ja alkaa vaikuttaa. Että kyllä myönnän itse arjessa miettineeni yhtenä päivänä, että voinko kuunnella enää yhtään musiikkia, koska aina kun googletan jonkun artistin, niin sieltä löytyy jotain, mitä toivoin, että en löytäisi. Ja samalta se välillä tuntuu kaiken muunkin niin kuin viihteen puolella. Että... Mut itse ajattelen, että viihdekin on kokonaisuutta, että jos miettii jotain peliä, niin siellä on monia tekijöitä, että vaikka niillä saattaa se niin kuin johtava henkilö olla täysin kakka, niin se ei tarkoita välttämättä, että ne muut tekijät on huonoja tai muuta, niin sitten vähän yrittää sillä suhteuttaa, että voiko kuluttaa sitä vai eikö voi kuluttaa. Et toki, jos antaa rahaa siihen, niin se menee myös sinne niille pahoille ihmisille, mutta sitten, että missä se tasapaino menee. Et se on aina vaikea sitten tilanne arvioida. Kyllä, ja siinä tulee se yhteiskunnallinen muutos, mitä me tarvitaan, että me kaikki opitaan kohtelemaan toisiamme kunnioittavasti. Kyllä. Kyllä. Että kun tähän tilaisuuteen kutsuttiin, niin mietin, että mitä osaisin kertoa, ja sitä ajattelin oikein sen kautta, että no miten sateenkaarinuoret pitäisi kohdata peleissä, ja ajattelin, että niin kuin muutkin. Kyllä. Että meillä on paljon asioita, missä me joudutaan vielä, ja tässä maailmantilanteessa meidän täytyykin pohtia erityisesti eri ihmisryhmiä eri alueilla, mutta jossain kohtaa me ollaan varmasti tilanteessa, missä me ei jouduta enää pohtimaan, vaan me ollaan opittu yleisvaltaisesti kunnioittamaan toisia. Ja se on se, mitä mä itse näissä aina pyrin muistuttaa, että on se aihe mikä tahansa, niin pitäisi löytää se. Kyllä. Kunnioitus on nyt tämän päivän sana, mä oon saanut sen kahteen lauseeseen 5 kertaan, mutta se, että on ystävällinen muille. Ja se, että niin kuin aikaisemmin puhuttiin, että jos on häirintää tai jos teet jotain pahasti, niin siinä olisi myös sit jonkinlainen sitten niin kuin looginen seuraamus mahdollisimman pian. Kyllä. Eikä silleen, että se painetaan villasella tai mietitään, että no ei me nyt tolle voida tehdä ihan yhtä paljon sille justiinsa firman pääjehulle kuin niille niin kuin toksisille pelaajille. Et kun tiedetään, että pelikulttuuri voi olla toksinen tai muuta, niin se, että myös ne hyvät ihmiset siellä ei kärsi siitä, että muutama ihminen toimii tosi huonosti, niin annetaan ne seuraamukset niille, jotka niin kuin toimii huonosti, ja sitten niin kuin nostetaan sitä yhdenvertaisuutta ja sitä niin kuin yhteisöllisyyttä siellä enemmän arvoonsa. Mennään loppuun vielä ihan käytäntöön, niin mitkä on omat suosituksenne joistain hyvistä peleistä tai peliyhteisöistä, mitkä on ehkä vähän turvallisempia kuin toiset tai on koettu muuten jotenkin arvoiltaan? Ja tässä tapauksessa tarkoitan sekä monin pelejä että sitten myöskin yksin pelejä, joita voi käyttää hyvin vaikka niin kuin nuoren identiteetin tutkimiseen.
Mulla on aika paljonkin noita. Siis oman kokemuksen mukaan kaikki niinku roolipelityylilliset pelit, joissa pääsee tekemään sen oman hahmon, niin se auttaa ihan hirveästi siinä, että voi pohtia, että minkälaisen kehon rakenteen tai mitä niinku sukupuolta haluaa edustaa tai haluaako edustaa mitään sukupuolta. Nämä on niinku usein niitä, jotka niinku puhuttelee sateenkaarinuoria. Mä oon tällä hetkellä... Myös aikuisia. Myös aikuisia, kyllä. Mä oon tällä hetkellä tuolla Helsingin nuorten Pride Houseissa töissä, ja siellä Genshin Impact on nyt se peli, ja olen jutellut just muutamien nuorten kanssa siitä, että siinä ensinnäkin on tosi hauska, että siinä voi valita, että ootko se tyttöhahmo vai poikahahmo. Toki heitä ei pysty hirveästi muokkaamaan, mutta sitten siinä on hirveästi muita hahmoja, joita sä voit niin kun periaatteessa käyttää sun avatarina, kun sä liikut siellä maailmassa, jolloin niin kun ensinnäkin se, että voi vaikka valita just vaikka poikahahmon, jos on alkanut miettimään, että onko transnuori itse ja muuta. Ja sitten voi siellä, niin kun sit siellä mennä ympäriinsä ja sitten kokeilla niitä muita hahmoja välillä, että ketä haluaa edustaa ja muuta. Niin se on ollut aika formatiivinen monille nuorille ja sanonut, että se on saanut heitä miettimään just tätä omaa identiteettiä. Että se, että voi olla niin kun vähän monipuolisesti, miltä tuntuu. Ja sitten vähän vanhemmilla nuorilla ja nuorilla aikuisilla MMO-pelit. Final Fantasy 14 on ollut sellainen, mikä on ollut aika niin kuin suosittu, ja siellä pystyy itse niin kuin miettimään kanssa hahmoa. Ja sitten niin kuin yksin pelit, niin kuin BioWarein Mass Effectit ja sitten Dragon Age-pelit, niin ne on ollut kanssa tosi semmoisia niin kuin formatiivisia monille sateenkaari nuorille ja aikuisille. Ja sitten tulee tietenkin mieleen tämmöisiä niinku pienten indie-studioiden pelejä, joissa saattaa olla, että se koko studio on sitten sateenkaarihenkilöitä. Ja sitten he haluaa luoda semmoisia pelejä, jotka niinku, on moninaisempia ja inklusiivisempia. Niin niitä löytyy useimmiten enemmän dating sim-genrestä, koska niissä pystyy olemaan semmoinen tarinavetoisempi juoni. Ja sitten siinä pystyy tekemään enemmän niinku niitä omia päätöksiä ja vaikutuksia ja muuta siinä. Mutta se on yksi semmoinen erittäin niin kuin iso alagenre kanssa. Et, joo. Joo, mä sain nuorilta pari hyvää ehdotusta. Ja ensimmäinen ehdotus oli sen pelin yhteisön ja pelin hahmojen moninaisuuden vuoksi. Oli semmoinen kuin Project Sekai Colorful States. Ja mulle täysin tuntematon, ei ole mitään vastuuta lausunta-asusta. Mutta se voi sitten... Mulla on ainakin semmoinen Google, että se hyvin sit oiko lukee mun tekstit, jos meni pieleen. Ja toinen musta mielenkiintoinen suositus oli juuri roolipelit ja larppaaminen. Eli larppausyhteisöstä puhuttiin paljon ja siitä, että niissä on tosi paljon turvallisemman larpin ohjeistuksia ja mahdollisuuksia päästä myös itse. Toki se ei ole tämmöinen elektroninen peli, jos lähtee larppaamaan. Roolipelejä löytyy verkostakin, mutta on paljon mahdollisuuksia tutustuu myös siihen puoleen. Henkilökohtaisesti suosittelen kokeilemaan itseään kiinnostavaa peliä. Ja mielestäni ei ole mitään väärää lähteä voiset chatit ja old chatit ja mutet kiinni kokeilemaan. Ja etsien sen oman turvallisen porukan, minkä kanssa sitten tutustuu peliin. Ja vaikka sitten oman porukan kanssa vähitellen mennä sinne yleisiin chatteihin, jos siltä tuntuu. Että pelata saa ihan mitä tahtoo ja tykkää ja saa kunnioittaa omia rajojaan. Eli ei ole pakko hypätä suoraan syvään päätyyn. Ja kilpapelit on hauskoja, vaikka ei menisi rankingeihin koskaan. Kyllä. Ja täytyy vielä lisätä kanssa, että niin kun on huomannut, että sateenkaarinuoretkin tykkää tosi moninaisista peleistä. Siellä ei välttämättä tarvitse olla mitään representaatiota, mutta onneksi fanikulttuuri on olemassa. Ja voit aina niin keksiä niille hahmoille tarinoita tai piirtää itse sitä omanlaista niin kun fanarttia tai fanfiktiota kirjoittaa, mitä haluaa. Että niin kun mielikuvitus on vain rajana aika monissa peleissä. Linkkin taitaa nykyään olla aika usein fanartista tyttöhahmo, vaikka... Kyllä. Ei itse. Genshin Impact on siitä mielenkiintoinen ilmiö, että se on räjähtänyt aika valtavasti. Itellä mulla henkilökohtaisesti, ja voitte kommentoida näin niin kuin pelikasvattajan näkökulmasta, mikä kun mä en ole itse tehnyt sitä, niin on, no ensinnäkin siinä on näitä mikrotransaktioita, jotka on aika ongelmallisia, varsinkin silloin kun on alaikäisiä pelaajia, ja sitten myöskin... No,
Tämä nyt saattaa olla, että minä olen niin vanha ja minä nyt en ymmärrä enää, mutta ne on aika seksuaalisoituja ne hahmot. Osa, joo, kyllä. Mutta tossakin ehkä tulee itsellä mieleen, että niinku, no se on animepeli, animessa ylipäätänsä on paljon seksuaalisoituja hahmoja, ja sitten se on ihan oma keskustelunsa sitten, että missä menee se raja ja mitä keskusteluja voi sitten käydä sen pohjalta. Että näkisin, että toi on ehkä enemmän semmoinen niinku kasvatuksellinenkin aihe, mitä on hyvä sitten käydä läpi. Ja just, että kun miettii yleisesti meidän populaarikulttuuria, populaarimusiikkia tai muuta, niin sielläkin on tosi paljon kaikkea seksuaalisoitua. Että just vähän, että missä menee sitten se raja, niin se on hyvä just käydä nuoren kanssa sitten se keskustelu läpi myös. Koska hän voi kokea ihan eri asioita siinä. Ja mikrotransaktiot taas on se toinen juttu, että mä oon huomannut, että suurin osa nuorista oikeasti niin kuin käyttäytyy ihan fiksusti niiden kanssa. Että niillä ei ole mitään ongelmaa siinä, että niin kuin, on pakko käyttää rahaa siihen peliin tai sitten käyttää vaan niin kuin pienen määrän. Niin kuin aikuiset ihan hyvin voi vaikka karkkipussin verran käyttää rahaa johonkin peliin, että saa jonkun kivan skinin, että siitä tulee hyvä fiilis. Että ihan se ei ole niin kuin vielä ongelma. Mutta tietenkin aina, jos tulee sit sitä ylikuluttamista tai muuta, niin se on sitten semmoinen, mikä täytyy niin kuin käydä. Että okei, mun mielestä on ongelmallista, että siellä niin 13-vuotiaita, jotka pelaa sitä ja joutuu niin kuin käsittelemään mikrotransaktioita, koska siinä vaiheessa se oma impulsikontrolli on vielä vähän huonompi, mutta sekin on ehkä se pelikasvatuksellinen keskustelu ja sitten niin kuin hyvä käydä vaikka vanhempienkin kanssa myös vähän läpi, että millä tavalla sitä voi rajoittaa, missä tilanteessa se voi olla ok, että vaikka käyttää sen karkkipussin verran rahaa siihen peliin tai muuta tällaista, ja sitten, että niin kuin että vähän se nuorikin oppii sitten myös hillitsemään niitä asioita, koska ne on peleissä, myös aikuisten peleissä. Ja jos sitä keskustelua ei koskaan käy sen nuoren kanssa, niin sillä voi olla haasteita myös aikuisena sitten niin kuin hillitä omaa impulssia. Semmosta. Kyllä. Mullakin on, täytyy ymmärtää, että mun pelisuositukset on tällaisia ei niin aallonharjalla kulkevan pelaajan juttuja. Mäkin Mass Effectit on mun suosikkipelejä ja täytyy mainita varmaan, mikä varmaan jo ärsyttää ihmisiä, että aina pitää mainita, Undertale pitää mainita mainiona representatiivisena. Ja itse asiassa mä harvoin pelaan mitään kauhean niin kuin räiskintäpelejä, mutta Saints Row-pelit on hahmoluonti valtavuudessaan todella, ei nyt ainutlaatuisia, mutta tommoseen ehkä niin kuin action adventure pelityyliin, se menee todella pitkälle, sä voit valita äänen riippumatta kehosta, sä voit valita naamakarvotusta riippumatta kehon luonteesta, sä voit mix ja match ihan miten vaan, ja se oli mulle itselleni tietyssä herkässä vaiheessa todella iso, ja se oli myöskin mestariesimerkki siinä, että miten myöskin englannin kielellä voi kommunikoida ilman, että sukupuolittaa hahmoa, joka oli mainio. Jotkut pelit menee vähän pidemmälle sen kanssa, ja yleensä ne on just tommosia niinku roolipelellisiä juttuja, missä voi tehdä niinku oman hahmon ja muuta. Että. Ja täytyy vielä mainita myös Hades-peli, jos oot pelannut sitä, se on myös aivan mahtavaa. Se on mulle liian vaikea. No sitä voi helpottaa. Siinä on se juttu, että sä laitat god modin päälle, ja sitten joka kerta kun sä kuolet, niin sä saat vähän enemmän semmoista damage poistua. Joo, siinä, mutta se on silti mulle liian vaikea. Mun identiteetti pelaajana on se, että mä oon tosi huono pelaaja. Noista hahmoista täytyy sanoa, että vaikka on Fortniteissa aika jo stereotyyppisesti oletettavasti mies- ja naishahmoja, niin siellä pelataan niin sanotusti, niin kun hahmo on coolin näköinen sukupuolella ei väliä mentaliteetilla. Joo. Eli kun ne 100 ilmestyy sinne aloitusruutuun, niin siellä on naisoletettuja ja miesoletettuja hahmoja aika tasaväkisesti sekaisin, että se on skinejä saa siinä käsitykseni mukaan aika helposti. Nyt en rehellisesti lähde sanomaan, että jos ei koskaan avaa Battle Passia, että meneekö sitten ihan Menee hankalammaksi, joo. Mutta menee mut ei, ihan ei ole mahdoton. Ei ole ihan mahdoton, mutta siellä on kestää. Hidasta. Joo. Näin olen käsittänyt. En osaa sanoa, että kuinka hidasta, koska se on taas peli, jota minä en osaa, joten se, mitä minulla menee aikaa eri kuin muilla. Niin tarviiko peliä osata, että sitä voi pelata? Ei. No niin. Se on hauskaa siitä huolimatta. Niin. Kyllä. Hidasta, kerätä asioita, hauskaa.
Mutta siellä on tosi monipuolisesti, että en ole itse ainakaan törmännyt vielä, että hahmon valinta vaikuttaisi siihen, miten pelissä tulee kohdatuksi. Se on muuten hyvä pointti, ja se on itse asiassa oikein hyvä pointti päättää keskustelu. Me olemme tämän tunnin mennyt, joten kiitokset vielä Taino Non-Toxic-hankkeesta ja Jenni Lappalainen, teemoitetun nuorisotyön vastaava Hyvinkään kaupungin nuorisotoimesta. Nyt meni oikein viimeisellä kerralla, vaikka unohdin laittaa muistiinpanot. Mutta kiitokset teille kaikille. Tosiaan, jos ääniongelmat oli itselle kynnyskysymys katsoa tätä, niin tallenne tulee hieman myöhemmin ja siihen on korjattu parhaan mahdollisen kyvyn mukaan näitä ääniasioitakin, mutta kiitos vielä kovin paljon teille. Kiitos kaikille katsojille. Asia on tärkeä ja näistä asioista voi varmasti lähestyä teidän taholle muutenkin. Kuten myöskin meillä tänne verkeen, meillä on muun muassa Pasi on ihan pelikulttuuriasioihin keskittynyt meillä. Mutta nyt tässä kohtaa toivotan kaikille oikein hyvää Pride-viikon jatkoa ja kiitos seurasta.